Mun nimi on Josefina Saarnikko, toimin asiantuntijana Sitovisessa. Koordinoin tietomallinnusta isoissa infrahankkeissa ja samoin kehitän tietomallinnusta infra-alalla. Hankkeessa koordinointi tarkoittaa usein sitä, että opastaa ja ohjeistaa suunnittelijoita ja kaikkia hankkeessa toimijoita sen tietomallinnuksen suhteen. Et esimerkiksi tekee kaikki ohjeet, jossa sitten vaikka määritetään, kuinka tarkasti hankkeessa mallinnetaan ja millä tavalla. Tietomallinnuksella varmistetaan suunnitelmien yhteensopivuus. Se varmaan isoin hyöty on se, että saadaan tehokkaasti siirrettyä tietoa eteenpäin ilman, että sitä katoaa siinä välissä. Ja myös se, että tietomallinnuksella varmistetaan se yhteensopivuus ja huomataan paljon virheitä ja törmäyksiä jo suunnitteluvaiheessa ennen sitä rakentamista, missä sitten ne kustannukset kasvaa helposti tosi korkeiksi, jos siellä huomataan joku virhe. Että ei tule mitään törmäyksiä vaikka siellä maan alla, esimerkiksi kaukolämpöputkeen ja vesihuoltolinjan välillä. Tietomallinnuksella voidaan myös esimerkiksi parantaa liikenneturvallisuutta. Sen avulla voidaan varmistaa, että on tarvittavat näkemät. Näkemä tarkoittaa siis matkaa, minkä raitiovaunu tarvitsee pysähtyäkseen. Tässä työssä pääsee paljon vaikuttamaan, koska tietomallinnus on sen verran uusi asia ja sitä kehitetään niin kovaa vauhtia. Siinä on aika vähän osaajia, niin pääsee jo näinkin nuorena vaikuttamaan tosi paljon ja kehittämään tätä alaa, mikä on tosi motivoivaa.